Seiskanyyssin erikoislähetyksen pariin. Koko kansan tunteman Johanna Tukiaisen sisko Julia on menehtynyt 30-vuotiaana. Johanna sai tiedon Julian poismenosta tänään. Julia sairasti ensimmäisen asteen diabetesta, joka oli puhjennut hänelle aikuisiällä. Johanna ja Julia olivat todella läheisiä ja auttoivat toisiaan vaikeina aikoina. Mä kuulin mun äidiltä, että mun sisko Julia kuollut. Tiedätkö sä yhtään enempää, että milloin tää tapahtuma olisi? Mä en tiedä mitään yksityiskohtia, mä en tiedä mitään. Eikä mun tarvitsekaan kertoa kaikkea, mutta siis mä oon ihan järkyttynyt. Koska Julia on ollut koko ajan jatkuvasti sairaalahoidossa ja kuitenkin halunnut elää. Siis Julia on ruumis. Mun ainoa ystävä tässä maailmassa. Maatilan prinsessa-ohjelmastakin tuttu Jasmine Tukiainen kirjoitti koskettavan muistokirjoituksen rakkaasta siskostaan. Jasmine kirjoitti koko perheen olevan surun murtama ja ikävöivän Juliaa todella paljon. Lepää rauhassa ja odota minua, jotta voin jälleen halata sinua, sillä tämä tuska on epätodellista. Julian viimeiset vuodet olivat hänelle vaikeita. Diabetes vei hänet useaan otteeseen sairaalahoitoon. Lisäksi päihderiippuvuus varjosti Julian elämää. Hän kävi katkaisuhoidossa vuonna 2011. Julia ja Johanna kiersivät ympäri Suomea tanssia laulukeikoilla. Siskokset levyttivät yhdessä muutaman kappaleen, joita he esittivät keikoillaan. Julia Tukiainen työskenteli muun muassa mallina ja Seiska kokosi upeimmat kuvat Julian elämän varrelta.